ristiäispäivä. Synnytys on ikimuistoinen ja sitten se ilo, mikä siitä syntyy, kun lapsi on siinä sylissä ja lähellä. Salmin. Rakkautta ja viisautta niin, että osaisimme kasvattaa häntä tahtosi mukaan. Pidä hänestä huolta koko elämän ajan. Anna kotiimme anteeksi antavaa ja rohkaisevaa mieltä. Auta meitä vaikeuksissa niin, että eläisimme lähellä toisiamme ja sinua. Hyvä, kiitos. Meidän kokea yhdessä iloa, läheisyyttä ja hellyyttä. Ole meidän turvanamme. Taivaallinen Isä, kiitos, että kuulet rukouksemme. Jätämme tämän lapsen ja itsemme sinun haltuusi. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Katso minun pieneen, minne käynkin maailmassa, sinä olet hoitamassa. Onni täällä vaihtelee, taivaan Isä suojelee. Ota Jeesus rakkain, suojas kotikalleihin. Siunaa äitiä ja isä, heille elinpäivälisä. Ystävässä lapsien, pientäs auta kolhoten. Tällä ei pelkää ihminen, kaikille tila riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimallaan. Milloinkaan ei hän hylkää, lastensa kanssa hän on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Selle.